on Raketit 2016 ja 2017. Arkku. Yksi semmonen. Ja sitten Big Power paketti viime vuodelta. Ja yksi Onnipommi-paketti viime vuodelta ja 2 tehopalloruiskua. Otapas ne tonne taakse. Tässä on sitten se toinen tehopalloruisku. Ja sitten 2 spinnerilaatikkoa. 6 kappaletta paketissaan. Turbotuntereita 3 pakettia. Näin. Ja sitten 2 isoa tunteripattaa. 2 semmoista. 6. Ja sitten viime vuodelta tämmönen joku suihku jäi viime vuodelta ja sitten tulivuoria, Tukun tulivuoria ja sitten 3 pakettia läkpovereita. 3 pakettia, tuolta tuli 1. Varmaan huomenna vielä käy ostaa 1 paketin ja sitten 4 pakettia isokiinareita. Siinä 4 pakettia. Sitten tämmönen viime vuodelta äijätykki B ja sitten äijätykki A jäi viime vuodelta. Sitten jäi vielä 1 laatikko Big Powereita. Sitten tämmönen papaattimattoja 2 papaattimattoa. Ja sitten vielä tämmönen iso, tai no ei kauhean iso, paitsi tämmönen juhlavuosi pataa pulite 36 laukausta. Tuolta Tokmanilta vielä tulee joku semmonen Fantastic tai joku 2/4 Tukusta. Tää on Tokman, niin kun maksaa 30 pataa. Sitten 1 paketti noita sytytyspuikkoja. Ja sitten viime vuodelta jäi tämmönen Gaala rakettisetti. 12 raketti maksaa joku 20. Noin. Jos sieltä näkyy. Sitten noita sitten tuli ton Aarelkun mukana Aarelkun metsästäjät. Ja sitten tuli 2 pakettia viime vuodelta ja 5 kappaletta isokatteja. Tänä vuonna ostin 1 paketin. Noin. Sitten vielä viimeisenä 3 pakettia superroomalaisia. Vaikka tänne. Tossa superroomalaiset. Oliko muuta? Joo, ei ollut muuta. Paitsi mä sanoin siinä videon alussa, että tulee joku pataa vielä
tukusta. Sitten tulee 2 apinaraivoa. Ja sitten mä voin esitellä tuolta aarrearkusta, että minkälaista sieltä löytyy. Sieltä löytyy 3 paukkumattoa, lentokoneita 2 kappaletta, heinäsirkkoja 4 kappaletta, lepakoita 3 kappaletta ja tykin laukaus. Tommonen. Niitä on 2. Ja sitten munagranaatteja. Nää on kyllä ihan hyviä. Ja nää on varmaan jotain pirunvanteita. Sitten vielä meteoriitteja, ekoranuja ja tämmönen suihku, vähän isompi ja pienempi, timanttitulivuori. Ja sitten tämmönen pienempi tulivuori. Ja sitten 2 punapommia tuli sieltä. Tuo on ollut ihan hyvä toi. Ei oo kertaakaan ollut näitä tämmöstä aarrearkkua, paitsi nyt on kun ostin, kun ei oo ollut ikinä. No, siinä on mun kaikki raketit. Vähän jäi tolle levälle, paitsi siinä on mun 2016-2017 raketit.